Nimittäin GOG.comin tarjonta on taas tämä. Tämä ei ole enää indie-peli, mutta tämä on sellainen peli, mitä mä oon halunnut pitkään kokeilla. Sen pitäisi olla hirveä ja kauhea, peloittava peli. Oli tuolla GOGissa alennuksessa tämä koko satsi, niin mä ostin nämä sitten. Katsotaan, saadaanko me se tähän näytölle. Missä muodossa? Tapahtuuko jotain? Meni valkoiseksi. Sovellus ei vastaa. Haluanko lopettaa tämän prosessin? Come on, prosessi. Kyllä sä osaat. You can do it. We believe in you. Penumbra.exe ei vastaa. Odotaan mä vastausta. Kyllä jotain tässä tapahtuu. Pimeys. Valkeus. Ei. Ei näytä nyt hyvältä tämä aloitus kyllä. Hei. There are things I need of you, things you may not understand and may not wish to do, but please do not make the same mistakes I did. My father Howard deserted me before I was born. I could claim the loss of my mother, and the letter I received after her funeral blinded me to what I had to do. It would be a lie. Human nature sealed my downfall. My name is Philip. If we are lucky, then by the time jotain. Meni liian nopeasti. Okei, mutta me ollaan Philip. Penumbra Overture Episode 1. If we are lucky, then by the time we receive this, I will be dead. If fate frowns, we all perish. Okei, se luki tuossa nootissa. Ja siinä joku on kuollut siihen. New game. Easy, normal, hard. No, mennään normaalilla. En ole ikinä pelannut tätä peliä aikaisemmin. My story began in February, year 2000. Vain muutamia kuukausia tuon edellisen pelin jälkeen, joka taas sijoittui syyskuun. I'm not going to make the same mistakes my father made. Howard vanished from my mother's life before I was even in it. So when he sent me a letter a few days after Mum's funeral, it was the first I'd ever heard from him. Pity he was dead. Writing from beyond the grave must be a genetic habit in my bloodline. His letter contained a key, instructions, pleas for forgiveness. I figured the dead don't have much use for absolution, so I turned to his prophetic passing, which he inexplicably expected to come any day. Clearly averse to explanations, my father preferred to leave directions to a bank on Mayfair I'd never even heard of. In that bank was a safety deposit box in his name, and myself as executor. Of course, I went as he knew I would. I discovered that despite the evidence, he'd been legally declared dead almost 30 years ago, and so the old book and collection of notes I found had, in the eyes of the law, been mine all this time. My father's instructions were to burn the documents, raise no further questions. But that was his error. No man's immune to the shameful trappings of curiosity, and my humanity got the better of me. The university I taught at was world-renowned for two things, physics and linguistics. I represented the first, and the man who stood for the second was stumped by my recent acquisition. The book was indecipherable. The notes, however, showed a location somewhere in uninhabited northern Greenland. Grönlantiin päädyttiin. The last flight I'd ever taken. As I watched civilization disappear along with Heathrow, I realized my father had disappeared 3 decades ago, almost to the day. And I considered in turn what it was that I was looking for. We landed on a strip of ice a few feet wide, and within minutes I was pulling away on a chartered boat.
beginning a 12-hour journey that would lead me into my past. Okei, eli kuolleen Fajan vanhat paperit löytyi jostain tallelokerosta pankista ja sieltä outo kirja, joka ohjasi meidät Grönlantiin. Ja viskipullot korkattu näköjään taas heti ekakseen on järkevää. Jack Danielsia näyttäisi olevan ton etiketin mukaan. Finally, we're almost docked. I'd better stow my gear. It might maybe far from home, but chances are I can still pick up things using left mouse. And I can take a closer look at things using right mouse. Okay. Whisky, empty, shame. Okei, eli koko matka Grönlanti on ryypätty täällä vaan 12 tuntia laivan kyydissä. Sehän kannattaa aina kun lähtee jonnekin arktisille alueille tai jonnekin muihin äärimmäisiin olosuhteisiin, niin whiskypullollahan se kannattaa aloittaa se matka aina. Totta kai. Tekäs muutenkaan. Odotaas me teetä vähän sillä aikaa. Okei, mitäs muuta täältä löytyy? Always good to have a notebook and to jot down interesting information and reminders. I think I left my torch in the desk drawer next to the bed. Can be opened using my left mouse on it, holding the button down and moving the mouse. Okei, tässä on kartta myös. Missäs päin me oikein ollaan? I'm certain this map's a good decade or so out of date, but landmarks don't change much in Greenland, so I've got a pretty decent idea of where I'm heading. Mm-hmm. This fog closed in on us almost as soon as we left port. Haven't seen any landmarks for ages now. I don't think how they're managing to navigate. I'd be as good as lost at sea if I was on my own. Not a thought worth thinking. Tässä siinä on keittopurkki. Joo. Uii! Takki päälle. Sitä ei voi ottaa. Totta kai ei saa mukaan. Fish meter system. Kaloilla omat metrit. Mistä täällä on jotain kuvia? Playboy poster. It's nice some things don't change no matter how far you are from home. No niin, täälläkin on niinku viskiä ja pornoa. A photo of the fisherman's wife. She's no playboy bunny, but she looks loving and kind. Vaimon kuva ja pornokuva seinällä, hyvä. Pretty odorous. Glad I'm getting out of here soon. They must eat and sleep and, well, do everything else in this one room. For weeks at a time. Okei, kiva tietää. It's a rickety wooden desk. I can get that drawer open if I just hold the interact button and drag with the mouse. Aha. Joo, tässä pitää itse avata tällä hiirellä kaikki jutut. Joo, mitenkäs mä saan tän? Noniin. Good thing I remember to bring a flashlight. Shame it's so old, it drains a couple of batteries in an hour. Totta kai kauhupeleissä tämän taskulamppu pitää mennä heti pois päältä.
Somewhere out there must be land and answers. From the smell, I'd say there's an equal chance they use this chest for personal belongings or bait. Siellä kala, yllätys. Wait. Dearest Eric, just a quick note before you set sail and leave me once again. I've left you a little something to remember me by in the chest at the foot of your bed. I really don't know why you still only have one bed on board. Taking shifts because of it is no way to get your rest. But what does a fisherman's wife know of a life at sea? Okay, se olikin kalastajan vaimon kirje. I'll be praying every night for you to make the catch you need, so that you can come home to me safely and soon. Please don't be gone for 5 weeks like last time. I know I might nag sometimes, but I do love you, you know. I've washed those overalls of yours. I know you'll get them covered in assorted fish parts in no time. But I still feel better knowing they've had a wash. Before I forget, the Henriksens in the village have asked me to see if you'll be coming by any trouts. But I said they were mostly out of season. If you do happen upon any, don't say anything. Stow them well in the ice, and I'll do something special with them to celebrate when you come home to me. The ship's captain deserves a little special treatment once in a while. Take care, my love. Aa. Kalastajalla on rakastava vaimo, sehän on kiva juttu. To-do list notes, okei? Okay. To-do listalla ei oo mitään. Notesissa on nyt sitten, tää tallentaa nää. Tallentaa nää automaattisesti näköjään nää notesit, hyvä. Mitäs sitten? It leads out onto the deck, but I don't fancy braving that weather until I have to. Pääskö sitä lukon auki jotenkin? Always travel with a padlock. And a key preferably. Mine's in the inventory. Okei, meillä on avain mukana. Ahaa. Batteri. I'm as fit as can be expected. The key for my old padlock. Okei, nyt mulla on niinku toi avain tossa. Ahaa, mielenkiintoinen inventaariojärjestelmä. There's not much light in here. My flashlight could come in handy. Some extra batteries to power my flashlight. Ja toi vihreä, miksi mä voin ottaa sitä? Noniin. Could come in handy if the torch runs out of batteries. I should be able to access it through my inventory or with the shortcut EG. Se oli joku. Mikähän se sitten olikaan? Joku valaisujuttu. Täällä on koiran kuvia ja joku erikoinen naisen kuva siinä on. Jop. Ei, vois mä laittaa takin päälle nyt. En vieläkään. Mitäs sitten? Täällä on kaikki tarkistettu. Yläpedissä jotain. No. Mitäs nyt sitten? Täällä on joku hain hampaat, hain leuat täällä. Nonni! Now you done it! Sinne meni pullo paskaksi. Tää rupes riehumaan täällä hytissään nyt sitten. Eiks tää nyt pääse oikeesti pois täältä? Se ei halua tulla ulos, koska on niin huono sää. No, milloinkas se sää paranee sitten? Ei täälläkään mitään oo täällä säkissä. Weep. En mä tiedä, kai täällä pitäis aloittaa bileet.
Tää tuli mökki höpäräksi täällä. Kalaverkkoa on siinä. Mikäs toi naru on? En mä tiedä, ei kai mikään. Tää löytyy tyynyn alta. Niin mitään. Jos kauhu onkin siinä, ettei pääse pois, tulee ahtaan paikan kammo ja pakokauhu, niin no se voi olla, että tää onkin tää... Eiks mä ottanut tuota? Mä en ottanut sitä taskulamppua jostain syystä, sen takia mä en päässyt eteenpäin. The flashlight switches on and off via the inventory tab, or hopefully with the shortcut key F. Okei. Okay. Meillä on kaikki. Joo, taskulamppu toimii, hyvä. As I stepped off the boat, setting out into the blizzard that had formed around me, I realized how utterly devoted I'd been to the discovery of my father's past. I had no idea what to expect. Soon enough, my concerns were justified. I don't know whether I lost my orientation or my spirit first, but I lost feeling in my extremities soon after. A new hypothermia was setting in. I started looking for shelter. Okei, okay. Eli ne kalastajat vaan jätti sen jonnekin Grönlannin rannikolle ja tää sitten vaan kylmissään lähtee sitten seikkailemaan. Siinä aika kova jätkä yksin lähtee mihinkään Grönlannin erämaille. So cold. Don't know where I am. Need shelter soon. Okei. Okay. Kiva. To-do list. Lost in blizzard. Maybe my last entry if I don't find shelter. No. Okei. Okay. Tää löytää joku paikka, missä mennä suojaan tältä säältä. Tää vaan niinku yksin täällä kävelee. Ei niinku... Ei näin. What in the hell is that? I don't care, I need shelter. Looks frozen shut. I need something to break in. Vai jäässä? Millä mä saan ton auki? Täällä on joku luukku. Frozen solid, must break ice. Yeah, we must break ice, but with what? Do I have an inventory here? Glow stick. Ei näillä millään saa kyllä rikki tota jäätä. Ei aukee. Onks täällä jossain joku työkalu? Kivi. If I click and hold the interact button, I should just about manage to pick up that rock. Voinko mä kivellä hakata ton jään irti tosta? Noni, kato. I hope to God it's not frozen inside as well. So weak. If I just... jotain. If I just mitä? Interact vai? Ei. Notes. Ei, täällä on vaan edelleen rakkauskirja. To-do listassa kai lue mitään. P. Ei. Mikä ihme nappi? Controls. Change key mapping.
Actions. Interact mode. R-napista. Okei. Okay. Huh? No niin, tohon suuntaan se kääntyy. Nice. Okei. Okay. Luukku löytyi maan alta niin kuin Lostissa aikoinaan. Mitähän sieltä löytyy? Teki pahaa, kun se paljalla kädellä ikään kuin otti kiinni tuosta jäisestä metallista. Se olisi oikeasti palauttanut sormensa, mutta ehkä sillä oli jotain siinä välissä. Hanskat kourassa. Jesus, my head, I can't believe I fell that far and survived. Although looking around, maybe I didn't. What is this place? Me pudottiin luukusta alas. Oho, okei. Okay. Joo, ja nyt me ollaan jossain ihmebunkkerissa sitten. Ja helvetin pimeä tähän täällä on. Miksi nämä valot menee päälle ja pois? A heavy looking wooden barrel. Could be anything inside it. A steel rod. Se on ihan hyvä olla. Ottaa ton steel rodin käteen ja hakata sillä noita auki noita. No, not quite right. Huh? Christ, what am I thinking? Well, I'm thinking of like opening the barrel, but I guess no. No, ei sitten. Taas mitä muuta täältä löytyy. The flare. Basic wooden door. Täällä on joku varasto. Ammunition. Ase. Noita ammuslaatikoita. Empty boxes of ammunition. Tää on joku sodan aikainen mesta. Tuolla on jotain tuolla takana. Eiks tää ei jaksa kaataa tota? Ei jaksa. Flare. It's a 24-hour ration pack, long past its sell-by date. Eli nää on jotain toisen maailmansodan aikaisia juttuja. Let's see. I can swing this hammer if I hold left mouse. I can make a backswing by pulling the mouse right and then follow through by pushing left. The opposite works too. Pulling back and then thrusting forward produces a stabbing motion. I reckon if I hold down right mouse after the backswing, I should still be able to look around. Eli jos mä otan vasaran käteen. Okei. Okay. Mä voin heittää. Joo, mä voin niinku tälleen. No niin, kato. Tämähän toimii. Tääks mä saa tota enää. Taks mun ottaa toi vasara pois kädestä? Ei. Noni. Siinä ei ollu mitään. Lisää tyhjiä ammu. Laatikoita.
Emergency exit procedures. I should have known that rusty old ladder wouldn't hold my weight, but I didn't have any choice. I'd rather die down here than suffer that cold any longer. Stuck. Okay. Next to the side. Pois tästä tieltä. Eikö se lähe? Wooden shelf slowly falling apart. Well, too slowly, I guess. Needed to fall apart right now, because I need to get behind it. Huh? Well, that did something. Hei, nyt mä sain sen kaatumaan. No niin. Katos. Tuolla olisi joku mesto, mutta ei. No niin. Ihmettä täällä tapahtuu. This looks like some kind of industrial mechanism, although there's a hole in the center and no way to operate it. Tuohon tarvii varmaan joku kahvan tuohon laitteeseen, että sitä voi käyttää. Oh shit. Mitä nyt tapahtuu? Oh shit. What the heck? Joku monsteri kuuli mut. Huh? What the heck is going on in here? Is there monsteri down there? This hatch is seriously solid. It won't open by hand. Someone obviously wanted to keep people out or in. Onkohan täällä oven takana joku monsteri? Eek! Eikö hetkinen, tämähän on tää, mistä me tultiin. Okei. Okay. Okei. Okay. No, eikö tää pääse kiipeämään takas tänne? Ei kai sitten. Pystyykö täs muuten tallentamaan missään vaiheessa? Nope. Kai se on sit autotallennukset vaan. Onpa sokkelomainen mestä. Eihän niinku nää kaikki tiet johtais samaan paikkaan. Kierränkö mä ympyrää vaan tässä näin? Miten mä aina päädyn tähän samaan huoneistoon? Mä en tajua. Thank you.
Täällä ei ollu mitään. Pitäisikö se kahva löytää jostain tästä huoneistosta, että me päästäis etenemään? Ei täällä oo kyllä vanhoja säilykkeitä. Tuollakaan ollut tuolla laatikossa mitään. Joo, näidenkään takana ei oo mitään. Miten tää voi olla näin sekava tää luolasta? Ei nää kaikki voi olla sama paikka. Voiks tää olla totta? What the heck is going on here? Täällä oikeesti on mitään muut ulostietoja kuin nää niinku kaksi. Ei. Aina päädyn samaan paikkaan uudelleen. Ja mun taskulampusta loppuu sähkö, se on se ongelmallisin juttu tässä. Tässä olisi koko ajan kiire periaatteessa saada läpi näitä juttuja, koska... Koska jos ei saa niitä kiireellä läpi, niin... Sitten... Se on ohi. No way to operate it. Mitäs mulla on inventaariossa? No niin, kato, 6% enää batteria jäällä. It's an old padlock. A metal rod! No mutta hetkonen, sehän on siinä se vastaus, eikö? No niin. Se oli näin yksinkertaista. I don't know where this leads or what's waiting for me, but unless I want to starve to death, it's my only option. Besides, maybe this place has something to do with my father. Olisiko kannattanut selvittää vähän etukäteen, eikä vaan lähteä, että joo, tää on varmaan missä mun faija on. No. Ehkä meidän faija löytyy täältä. Whatever I was descending into, it was 100 feet below ground, protected by 2 solid metal hatches located in a remote Arctic wilderness and buried beneath the snow. I didn't know what to expect, but it made me feel something I hadn't felt since I was a child. I'd never given it much thought before, but I realized that our entire society is a network of safety nets. Emergency services at the end of a phone line, health and safety in the workplace, friends, family, lovers. All there is something goes wrong, part of a carefully designed structure to prevent all but the most mundane of emotions. Once again I felt like I did when I was in school, surrounded by a closing ring of older kids, knowing anyone that might help me. Friends, parents, teachers were too scared or too far away. Olis kannattanut ottaa joku mukaan ehkä, niin olis ollut vähän turvaverkkoa siinä. Tyhmyydestä sakotetaan. I've jotted down a note just in case. No, you have not. The entrance... There could be anything living down here.
Heroics are for Hollywood actors and fairy tales. I'm not taking any chances. If I face off anything down here, it won't last. I won't last a second. Caution and stealth are my only defenses now. If anyone or anything hears me, I'd be best off staying low and out of sight until I know whether or not it's a threat. Crouching by pressing left control will give me the chance to hide in the shadows. I'll know I've got it right because of the blue tint to my vision. Plus, I should be quiet enough that I won't be heard unless something's right on top of me. Better remember to shut off any light sources, though. Eli kun näyttö on sininen, niin mun pitäisi olla jotenkin niin kuin piilossa varjoissa. Okei. Okay. Hyvä tietää. My best bet is to hide for a couple of seconds or so perfectly still. That'll make me properly hidden. Like that, I'll be virtually invisible, and after some time I should get my night vision back, provided I stay still. Okei. Okay. Tai niinku näkee pimeässä silloin, kun se kyykkää. Vähän outoa. Mutta ei näe. Niin nyt loppuu virta sitten. Great. A wooden box. Explosives, workshop, storage, office, exit. No, toikin pitäis muistaa sitten vielä. Onkohan täällä nyt joku. Joku monsteri päivystämässä. Niin pimeätä, että meikän naamakaan enää. Storage room olisi tuolla päin oikealla. Large wooden box. Well, no shit. Office. Voisikohan tuota lampua käyttää? Täällä ainakaan näy vielä mitään monsuja. This must be old if they were using paraffin lamps. Looks like there's still some juice left. Joo. Jos siinä on juiseen, niin ota se mukaas. Eiku mitä, R? Ei. I want the lamp. Light source. No nyt mulla on jo parista, että tohon taskulamppuukaan enää. Flareista tulee valoa, mutta... Eiks mä saa tuota lamppua mukaan, niin se olisi aika hyödyllinen, you know, tässä pimeydessä.
En mä näköjään voi tehdä sillä mitään. On pääräsyttävää. Varsinkin jos siellä on juisea. Juissia jäljellä. Okei, offi se. Mitäs täällä toimistossa on? Unelmia ja toimistohommia. Täällä on vähän valoakin tulee tänne. Kirjoituskone. Aika riskijätkä, kun se jaksaa tälleen nostella tällaista. Ne on oikeesti aika painavia, nimittäin tommoset vanhat kirjoituskoneetkin. Paljon on kirjoiteltu, mutta tää ei osaa lukea niitä. Tuoli pois eestä. Täältä ei löydy mitään. Mikäs siellä on? Beef jerky. Kuiva lihaa. No, mikäpäs siinä. Jos tulee nälkä. Mä ainakin jotain evästä. Reports. Nämä on kaikki jotain raportteja varten. Tähän täällä on raportoita. Rotting wooden shelves must be the added moisture from the grate. This whole room is putrefying. No joo, tosiaan vähän huono. Huono paikka arkistolla tämmönen, mihin tulee suoraan ulkoa. Kosteus. Light! I miss being outside already. This place is starting to get to me. But even if I could reach that grate, it looks built into the rock itself. No way it's coming loose. It's a flare. Locked. I need a key. Olisiko täällä avaimia jossain? Ei näy. Mikäs sieltä löytyy? Särkylääkkeitä. No ne on kyllä varmaan vanhentuneet kanssa. Ei paranis kyllä ehkä mitään toisen maailmansodan aikaisia kipulääkkeitä ehkä vedellä sillä. Ehkä enää. Sieltä tuli lisää lihaa. Kuiva lihaa. Ja mitäs täältä löytyy? It's a picture of a British platoon. It must date back to World War II. I suppose this mine was converted into some kind of bunker. Eli tämä entinen kaivos, josta on tehty sodan aikainen bunkeri. Backstreenia, mitähän se sitten on? A bottle of backstreen might come in handy. No. Yeah, if I knew what it is. 15th August 1945. Command Bunker, Emergency Airstrip Zulu. Weekly reports. Another unremarkable week in Greenland. Regular supply shipment received. Standard emergency drills carried out. Routine runway maintenance completed. I have ordered maintenance be carried out twice weekly from here on in due to increased snowfall. One wounded. The one wounded figure is no cause for concern back in London. The Germans haven't extended their front line by 4,000 miles. Two of my men were caught manufacturing cherry bombs in our workshop armory and succeeded in blowing off a couple of fingers. I take partial responsibility for this in that I allowed them access to the demolitions manual we keep in the storeroom, and I'm sure that's where they learned the ingredients. As a precautionary measure, I have now locked up that manual in the chest in my office and will keep the key on my person at all times. Okei, eli täällä pystyy tekemään räjähteitä, jos löytää sen avaimen tuohon. Tähän arkkoon. Needless to say, both men have been disciplined.
And the injured man has been sent home for medical care. I cannot help but think that a more suitable punishment would have been for him to stay out here. But the matter is out of my hands. This base is so disconnected sometimes. I feel as if this war could end, and we might not even hear about it out here. Supplies requisition order. Dynamite for excavation purposes. 7 bayonets. Not necessary in my opinion. But procedure states we should have a full complement. 1 industrial ice pick for removing the damn ice that forms on the external hatch. 1 pair of reading glasses, category 7C, an order for myself. My glasses are in a rather poor state of repair and could do with replacing. Reconditioning of the mine continues to progress. The structure is being fortified from potential bomb damage, and excavation of previously caved-in areas is going ahead. 1 point of curiosity is some kind of archaeological find, an artifact buried in the earth and discovered by one of the work teams. Later this evening, after marshal duty, I shall take a closer look at the artifact. It appears to be man-made and may have working parts inside. I shall remove what looks like the front cover and see if I can't discover the source of the light which constantly emanates from it. Chief NCO M. Major. Okay, eli täällä on päivystetty sodan aikoihin ja löydetty joku muinainen arkeologinen löytö, joka on tietysti joku paha laite, joka on saanut pahuuden voimat valloilleen, kuten kuuluu asiaan. The entrance to the cave has caved in. There must be another way out. Right. Mikä? Onks toi se laite vai onks tää joku muu, mistä tulee valoa? Mystisesti. What is this? Well. A man. An old man clutching something unseen. He's strange and yet he's no stranger. Never seen before. Still I know this man before me is Howard. I call him father. Ja me nähdään joku visio meidän faijasta nyt yhtäkkiä. What the hell? What just happened? I don't know if that was such a good idea. It's an old artifact. Yeah. I may never get used to that. Okay. Jotain outoja. Outoja ilmiöitä tässä nyt on sitten tämän tällä artefaktilla, mutta sille ei ilmeisesti voi tehdä mitään muuta sitten. Copenhagen Post, Monday 17th, August 1930. Psychotropic deposits at the bottom of death mine? Researchers at the University of Copenhagen have suggested that mind-altering chemicals, naturally sown into the rock, may be the cause of high suicide rates at a Greenland mine. The university, which has recently been conducting studies into isolated communities, first became interested in the workers of the Northwestern Lead mine last year. They discovered that even taking into account Greenland's naturally higher suicide rate, local figures for the last 100 years were abnormally high, at 46 deaths per 100,000 populace, compared to the national average of 29. On further investigation, experts diagnosed in many of the miners symptoms in common with the earlier stages of paranoid schizophrenia. This has prompted researchers to hypothesize that natural deposits of lysergic acid, a pH-4 formula recently discovered to have hallucinogenic properties, may be present in the rocks. Okay, eli tää kaivoksessa on LSD:tä seinissä mahdollisesti. Sehän on kiva. Tää on vaan yksi iso LSD-hallusinaatio koko homma.
Few locals were conducive to interview, but those who agreed to speak had their own explanation. Inuit spirits known as the Tumgite live in the mountains. The university is awaiting the results of chemical testing. Studies continue. Okay. Small key. Sieltä ei löytynyt mitään. Katoinko mä näin? No, paristoja. Jotka nekin on toimineet ihan... Tai ihan on hyötykäytössä sitten vielä niinku... Vuodesta 45 olleet tuolla, niin... Joo, hyvin toimii vielä. Ei oo yhtään vuotaneet esimerkiksi tai mitään. No. The text on these pages is illegible. Years of damp and cold have dissolved its meaning forever. Tuonne näes, onks tuolla mitään sisällä? Ehkä ei siellä ole mitään järkevää sisällä. So much history in this place, tied up in words and left to decompose. Hyvin kyllä pysynyt tolleen paperit kasassa, vaan tuossa lattialla. Kaikki nämä vuodet. Me saatiin nyt avain. Hetkinen, mihinkä se avain kävi? Täällä oli jossain arkku. Täällä. Tähän on arkussa tässä. Big Book of Explosives. Ai niin, täältähän piti löytyä jo ohjeet räjähteiden tekemiseen. 1923 edition. Aina menee vanhemmaksi vaan. Chapter 1.3 Black Match Fuse. The Black Match Fuse is one of the oldest, simplest and most reliable fuses used in modern pyrotechnics. It is easy to create, essentially consisting of just string and gunpowder. But be warned, the chemicals concerned will stain clothing, and as always, due concern is advised. No, musta tuntuu, että meidän pienin ongelma on nyt tahrat meidän paidas kuitenkin. Material is required, string, preferably cotton, black gunpowder, backstrin. Okei, okay. Eli meillä on backstriinia löytyy jo, eli se toimii niin kuin räjähteen osana. Tässä löytää vielä niin kuin, gunpowderia, eli ruutia ja sitten naru. The string should be coated with a thin layer of backstrin, which acts as an adhesive. The string is then carefully rolled in the gunpowder and left to dry at least a couple of minutes before use. Dynamite. Invented by Alfred Nobel in 1866, dynamite is commonly used in construction, mining and blah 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 blah. Materials required one part diatomaceous earth, three parts nitroglycerin, small amounts of sodium carbonate, and then simply form into short sticks and wrap in paper. Okei, no näistä meillä ei ole mitään näitä juttuja. TNT. TNT was first discovered in 1863 by German chemist Joseph Willebrand, but it took some years before it yielded its true potential. Joo. Tää ei voi valmistaa omakätisesti ilmeisesti. Armstrong's mixture. The formula exists as somewhat of a legend in modern pyrotechnics, referenced by those knowledgeable enough to stay away from it as death mix. Its incredible volatility make it unsuitable for almost all potential applications. Materials required red phosphorus and barium. This mixture can be carefully and slowly mixed to minimize risk to the chemist. Sulfur can substitute for some or all of the barium to slightly decrease sensitivity. Okay, jos me löydetään punaista fosforia ja baariumia tai jotain.
Aikamoisesti oli muuten vuotanut toinen sullakin ollen videonauhurin kaukosäätimen toinen batteri. Tällä viikolla lakkaa toimimasta ja vaihtaessa huomasin. En muista vaihtaneeni sitä sen jälkeen, kun sulta sain. Joo, näinhän se on, että ne batterit pitäisi aina muistaa ottaa pois vanhoista kaukosäätimistä just kaikista tolleen. Noin tai sit vaihtaa aina välillä, koska mullakin on joku kaukosäädin. Se oli mun työpaikalla. Se oli jonkun... Olikohan se sellaisen piirtoheittimen kuin dataprojektorin kaukosäädin, joo. Siellä oli vuotanut batterit sinne sisälle ja se oli ihan käyttökelvoton se dataprojektorin kaukosäädin. Ja se on vielä jotain happoa ja myrkkyä se, mikä sieltä vuotaa, niin se on ikävää ainetta. Okei. Eli tässä on ilmeisesti jotain sellaista, että jos saa erilaisia ainesosia, niin sit niistä voi miksata räjähteitä ja en mä tiedä. Voiko niillä sitten tappaa monstereita vai voiko niillä vaan räjäytellä seiniä tai jotain. Tai sit vaan niinku tehdä pommeja, millä ne monsterit saa sitten menemään jonnekin niinku ikään kuin seuraamaan sitä ääntä. Okei, no ei kai täällä sitten ollut sen kummempaa tutkittavaa. Toivottavasti tää tallentaa aina tässä välissä, koska sit se on harmillista, jos ei, mutta mä veikkaan, että se tallentaa aina, kun se loadaan samalla. Mitäs nyt sitten? Hetkonen, missä sinne paristot nyt on? Ne paristot latautuu suoraan tohon näköjään tähän hommaan. Ja toimii kuitenkin paristot edelleen. Tai toimii kaukosäädin edelleen, vaikka paristot olikin vuotaneet, mutta... Joo, siis tää niinku laittaa suoraan ne tohon, ja tota on ihan hiton vähän tossa. Mites tää glow stick sitten? Se ei kuitenkaan ilmeisesti kulu. Ehkä. Ehkä mä voin... Oh god. Need to hide. Koira. Jesus, I've never been this scared in my life. I can feel my heart racing. Okei, eli mä en saa tuijottaa näitä monstereita, sit mä menen paniikkiin. Mitä mä voin tehdä, jos mä voin katsoa niitä, mitä olla vaan piilossa niiltä. Tässä on kivi. Pitääks mun yrittää vaan harhauttaa jotenkin näitä? Vai lyödä vasaralla niitä? Mä en usko, että mä voittan tappelussa ton koiran. Jos mä heitän pullon, niin... Voinko mä harhauttaa sitä? Pieni koira vaan. No ei se nyt niin pieni ollut. Oh shit, tuolta se tulee. Äkkiä toiseen suuntaan. Storage room. Storage room.
Tääkin on pimeä, kun sanonko mikä. Vanhoja maalipönttöjä. Tää ääntä kuuluu. Mikä noin on mun saappaat? There's something here with me. Lots of paper boxes with rusty nails. Aletaanko me avata ovi? It's locked. Empty lighter. Okei, sytkäri, mut siinä ei oo. Siinä ei oo löpöä. Mitäs tää yrittää kertoa meille? Laatikko. Miinus sen sisältö on. Laatikon voi heittää ylös. Niinku onko se niinku, jos joku laatikko sit poistaa sen sisällön, niin sit on helpompi niinku liikutella. Sit on mitä? Joku tommonen pilvi tai kanuuna ampuminen tai joku on yhtä kuin huono juttu. Pakokaasut, ei, niistä ei tykätä. This shows some kind of trap door, but I can't see where it would be. Se on joku boksin alla vai? Olisi joku trap door. Hetkonen, täällä on lisää vinkkejä. Sytkäri plus bensaa on yhtä kuin liekkiä. Hyvä juttu. Ytökät on yhtä kuin huono juttu. The work of either a child or a deranged mind. Niitä tuossa muuten ötökkä tulessa, eli joo, eli tää on vähän kuin Metro noissa peleissä, niin tota siinä pitää kans käyttää tota sytkäriötököitä vastaan. Tää niinku, että jos tän, jos nää ottaa pois tästä, niin sit tästä avautuisi jotain. Varmaan toi, noin mitkä hiippailee tuolla noin äänet kuuluu, niin ne on noita just niitä ötököitä. Ei, näitä ei saa poistettua tästä näin ilmeisestikään. Ei. Se laatikko, mihin toi kuva viittaa, on sit jossain toisessa huoneessa tai jotain. Mitäs nää on? Kalasäilykkeitä. Uskalletaanko me avata tää ovi? Mitä sieltä tulee? Etököitä tai monstereita? Lock from the other side. Does that mean there's someone still inside? I can hear chattering. Oh god. Eli siellä on oven toisella puolella joku tyyppi. Se on todennäköisesti joku hullu tai monsteri. Tähän mä kirjoitin oikein ylös. There's a locked door with odd noises coming from behind it in the storage. Yeah, ehkä meidän ei kannattaisi avata sitä. Tää tyyppi oli silleen ihan innoissa, että joo, kiva. Siellä on varmaan joku hyvä kaveri siellä oven toisella puolella.
Musta vähän tuntuu, että siellä ei oo mitään hyvää kaveria meillä. Musta vähän tuntuu, että siellä on jotain ihan muuta. Et kun näin, tuolla on kans jotain. Niin. Se on, että spidersit on yhtä kuin ei kiva. No, nyt on enää yksi ovi jäljellä. Jos me avataan toinen, tuleeko sieltä spiderit meidän niskaan? Kai se pitää kokeilla. Ei, tää on se, missä se trapdoor on. Joo, tää on se, mikä oli tuossa äsken tuossa kuvassa. Eli nostetaan nämä kivet pois täältä, niin se aukeaa. Saisko tää nyt liikkumaan? Ei saa. A storage crate for transporting ore. There's a draft coming from the base. Niin, koska siellä on se trapdoor, mut mitäs nyt sit? Eikö se lähde nyt? Mistään kulmasta saisi kiinni sitä. Ei. Täällä rupesi yhtäkkiä kuulemaan veden kotimaa vessan pytystä. Ilmeisesti vesi on ollut poissa tai jotain huomaamatta. Veden kotimaa. Siis tässä putsulessa oli, että laatikko miinus kivet on yhtä kuin laatikon voi ottaa pois ja sit voi mennä alas. Joo. No, me otettiin ne kivet pois sieltä. Auto, correct. Auki. Ei. Ei riitä voimat nyt tähän hommaan nähtävästi. Tässä tää oli jotenkin tietyissä paikassa näin, että ne saa työnnettyä jotenkin. Ei. Ei se liiku yhtään mihinkään. Hei, tohon suuntaan se liikkuu. No niin. Halutaanko me mennä tonne alas, on sit seuraava kysymys. Siellä on jotain tappajia spidereita. Pitäisikö meidän katsoa ensin, että... It looks like someone's removed the ladder from these hooks with a pretty blunt saw. Okei, eli pakoreittiä ei oo, jos me mennään tonne. Pitäisikö meidän katsoa ensin, mitä tän oven takana on? Särkylääkkeitä ja sitten täällä on taas tämmönen mystinen objekti, joka antaa meille jonkun vision todennäköisesti. It was different, but the same that time. Like I had more control. But over what? Ei sen kummempaa.
No. Ei meillä ole nyt oikein ehkä muuta sit etenemisreittiä kuin tää, ainakaan tässä suunnassa. Katsotaan mitä käy, jos me hypätään tonne. Lisää kuiskailua kuuluu. Näin pikku jalkojen kopinaa täällä kyllä kuuluu, että en haluaisi tulla hämähäkkiin syömäksi, mutta se voi ehkä olla meillä edessä. Hämähäkin verkko, joo. Christ. Is that a spider? I don't like spiders. Musta tuntuu, että tää on väärä reitti nyt. Musta tuntuu, että me kuollaan tänne, koska meidän piti olla siinä lighterissa. Zippo-lighterissa bensaa, että me saatais nää tapettua nää ämpikset, mutta tota, meille ei nyt ole sitä. Voi olla, että meidän pitäisi ehkä tulla tänne vasta siinä vaiheessa, kun meillä on tota, siinä lighterissa bensaa. Okei. Okay. Täältä löytyy nää tikkaat takaisin. Pitäisikö meidän kokeilla ottaa ne? Selvittiin siitä. Tuntuu, että meidän kannattaa tulla takaisin tonne vasta siinä vaiheessa, kun meillä on bensaa tuossa Zipossa. Nyt meidän pitäisi mennä takaisin tänne, missä on se tappajakoira, koska täällä ei ole mitään muuta järkevää tekemistä. Tää oli vähän mysteeri, että mitä tää tarkoittaa, niinku joku kanuuna vai joku myrkkykaasu vai mikä, mut se on kuitenkin, että huonosti käy. Ehkä siellä on jotain kaasua jossain. Täällä pitäisi yrittää miettiä, että mihin oikein mennään, kun täällä on se joku tappajakoira. Office ja storage room on ne kaksi paikkaa, missä me ollaan käyty. Mutta täällä oli vissiin jotain muitakin paikkoja. Ja koira tulee ja syö.
Ei tule, kun me kerätään äkkiä tonne. Mitä? Oliks tää lukossa? I found a locked door in the middle of the mine. Perkele. The workshop. No, toivois ihan, ihan hyvin hypätä yli tosta noin. Oh shit, koira murisee jossain. Explosives, workshop, storage office. Northern area. Okei. Okay. Siis jos me jatkettais tohon suuntaan, siellä olisi explosives. Ja... Fuck. Mutta tota... Tarkoittaako se, että noi on tuolla oven toisella puolella? Joo, ilmeisestikin. Eli me ei päästä jatkamaan tätä, jos emme löydetä tohon. Nyt sitten mukamas jotain keinoa avata toi. Ovi. Ja sit täällä ei oo muuta kuin toi office enää. Ja se office me käytiin läpi. Eli pitäis me nyt mennä sinne hämähäkkien ruuaksi sitten kuitenkin, koska ei tässä... Ei tässä tunnu olevan muitakaan etenemisreittejä. Ehkä sieltä luolasta löytää jostain. Nyt sitä bensaa siihen laitteriin. Nyt. Mitä meille käy, jos me mennään sinne luolaan? Spiders in small places. I don't know if I can go through with this. I think I can hear the pitter patter of tiny feet. Yeah, I can hear it too. I don't like it. A horrible sight. Luckily it's mummified or else the smell would have been awful. Hyvä, että sä kerroit sinne ennen kuin mä näin, mikä se oli. Okei, täällä on joku koira. Koira on joutunut hämähäkkien ravinnoksi. Okei, täältä löytyy jotain. Scientific findings, day one. I begin this record still in the hope that the great work we have undertaken here might one day be of scientific value. Despite the chaos which has ensued in the 6 hours previous, my main aim is to remain secure until what help there may be arrives. And to that end, I have barricaded myself into a small workshop area in the abandoned part of the mine. I hope that the meager food rations here will keep me alive and that those I hide from will not jeopardize that. Perhaps this mine really is cursed. It's almost precisely 30 years since the incident that brought us here. And now, 30 years on, fate has struck again. Okay. Eikö tää jatkuu? Day 3. I forecasted that today the rescue crews would arrive, but I can only hypothesize that they would be unaware of my location and hence busy themselves evacuating the other survivors. If they have not arrived by tomorrow, I will go out in search of them. Day 6.
My first mistake was to make assumptions on the matter of rescue. My second mistake was to make assumptions on the safety of this mine. My third mistake was to act on both those assumptions in going outside of my safe haven. My best estimate is that I left the workshop where I was secured about 2 days ago in search of aid, and I have found only danger. I approached the old living quarters, but curiously could find no sign of life whatsoever. I returned in what I thought was the direction from which I had come, but soon found myself in an unfamiliar locale. Confused but focused, I attempted to make my way home, but found myself threatened by some species of feral creature. It seems to have made this old mine its home. Although the specimen bore significant interest to me, I chose to retreat, only to find myself outmaneuvered and outnumbered by the beasts. I turned and ran, injuring my ankle in the process, which I believe now is most likely a sprain rather than a fracture. For some time I cowered and fled into the dark, but a few hours ago I discovered a door leading to a smaller, disused part of the mine, the key for which I still have in my pocket. Within that area I discovered this storeroom, and I think it should keep me safe for some time. This place is a maze. My lesson learned, I will not venture out again until I am certain the area is safe. Ihan löytyy artikkeli, että oli vesipoikki suursuon alueella. Eli sitäpä se oli sitten. Day 19. Rescue seems increasingly unrealistic. Supplies diminishing. Lots of spiders in this place. I do not like spiders. Day 34. I caught one of the accursed eight-legged beasts nestling in my open mouth when I woke up this morning. In my surprise, I swallowed it. It's not so much the act of swallowing which concerns me, but the genus of arachnid. It would be unlikely that a cave-dwelling spider would be venomous to any significant degree, but the possibility troubles me all the same. Söi vahingossa hämähäkin. Toi oli... Ai ai ai. Tulee jotain lapsuuden traumoja mieleen tosta, hyi. Day 35. Any known venom would have affected me by now. And so today is the first minor cause for celebration I have had since the incident. By a lucky coincidence, this revelation also means I have discovered a virtually inexhaustible supply of nutrition. I intend to venture into the basement beneath this storeroom in the name of science to discover more about this creature's natural habitat. Näinköhän se olisi, että hämähäkkejä syömällä tästä niinku päästään selvitään. Day 50. Näköjään. Se on selviytynyt 50 päivää vetämällä vaan hämähäkkejä naamaansa. For 4 days now, I have been surviving solely off the quite considerable sustenance provided by the spiders. For some time, I was struggling to gather enough of the crunchy little morsels. However, Lady Luck smiled on me once more when the batteries in my torch died and I made a second life-saving finding. The creature's natural habitat is the dark. With my light now diminished, I need only lie still for a few minutes, and I will have attracted enough of the beasts for a rather hearty meal. Okei, eli pimeydessä ne hämähäkit tulee esiin. Ja niitä voi käyttää ruokana. Sen sijaan, että ne käyttäis mut ruokana, en mä tiedä. Olisiko se näin? Dry dusty old bags. Mikähän niiden signifikanssi on? Mitä toi höyry oikein? Hetkonen, höyry oli huono juttu. Oh fuck. Sehän oli siinä piirroksessa, että höyry on huono. Oi helvetti. Ai ai ai.
Nyt mä en kyllä ihan tajua, mitä tässä pitäisi nyt sitten tehdä. Pitäisikö mun laittaa valot pois ja katsoa, että hämähäkkejä tulee, mutta mitä hyötyy mulle siitä on. Höyry oli huono juttu. Täällä on vaan nämä samat mestot uudelleen. Voi. Mitä ihmettä mun pitäisi toi tehdä täällä, koska mä tarvisin siis... Toi äijä, joka oli kirjoittanut ton jutun, niin sanoi, että sillä on avain. Mutta... It looks as if this basement caved in some years ago. Something's tunneled through here more than recently though. Christ, what sort of creature makes these markings? Hämäkäk. Pitäisikö se hämäkäk jotenkin houkutella esiin? Ja onks toi tyyppi tuolla oven toisella puolella, joka mölyää, niin se kaveri, joka oli kirjoittanut ton äskeisen. Puhelia pitäis löytää tähän sytkäriin. No tässä on niinku, että hämähäkit on huono juttu, mutta sitten toi toinen teksti oli, että ne hämähäkit on ruokaa, eli ne olisi niinku hyvä juttu kuitenkin. Tää on vaan lukossa tää ovi, sitä ei saa auki. Jaa, nyt täytyy sanoa, että on kyllä mysteeri, jota ehkä me emme tänä iltana enää osaa ratkaista, koska kello rupeaa tulemaan puoli yö. Kai tää tallentuu silleen, että jos mä menen tuosta ovesta, niin aina kun se luodaan jotain, niin sit se myös tallentaa. Eli mä voisin tehdä sillä tavalla, että mä menen nyt sitten luodaan ton ja suljen tämän ja toivottavasti tämä peli on sitten tallentunut tähän tilanteeseen, mihin mä olen tämän pelannut. Back to games. Mä laitan exittiä. Koska ei tässä ole mitään tallennusjuttua erikseen. Sure you want to quit? Yeah. No, toivottavasti se nyt tallentui siinä. Kyllä mä uskon, että tämä meidän eteneminen on siellä muistissa. Okei, mutta nyt sitten kello on puoli yö ja tietenkin kauhuohjelmaan painajaisvisioon sopisi se, että me jatkaisimme tästä vielä tämän puolen yöhön ja siitä yli tuonne kaikkien kummitusten oleskeluaikaan, mutta ikävä kyllä täytyy sanoa, että meikäläisen pitää mennä huomenna taas kouluun harjoittelemaan videokuvaamista sitten erilaisilla laitteilla. Jotenka tämän videon tuottaminen on meidän nyt lopetettava sitten tältä illalta. Minä kiitän kaikkia jälleen seurasta ja saa nähdä, miten tässä hömppäkanavan ohjelmista nyt sitten tällä viikolla muuten tulee ja toivottavasti löytyy aikaa ohjelman tekemiseen. Mutta se selviää vain tilaamalla tämä kanava, painamalla, jos on YouTubessa, niin siitä kellon kuvasta, niin saa ehkä tiedon sitten, kun tulee lisää. Ja Twitchin puolella sitten painamalla seuraa linkkiä. Niin kuin tuossa sanottiin, niin 50 seuraajatavoite alkaa olla lähellä, mutta en tiedä kuinka monta lähetystä se vielä vaatii, että siihen päästään. Mutta joka tapauksessa hyvää yötä teille kaikille rakkaat internetin katselijat ja kauniita unia. Erittäin kauniita unia ja painajaiskuvia. Ja tää on muuttunut, täälläkin on kello. Mikä on muuttunut? Missä on kello? Mistä sä puhut?
nykyään näköjään. Eikö niin, Twitchissäkin on kello. Niin, että niin, Twitchissäkin voi seurata kellon kautta. Niinkö, sitäkö se tarkoitat? Aivan. En mä tiedä. Mä en näe täällä mitään kelloja, mutta tossa on seuraajia 46. Ja niin päin pois. Seuraa on tommonen sydämen kuva mulla. Mutta ehkä se on niin, että täälläkin saa erikseen nuo ilmoitukset käyttöön jostain kellonapista ja tollaista noin. Alright, pahaa yötä ja kauheita unia teille kaikille. Täältä tähän. Nähdään taas.